Heippa kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä haluan puhua teidän kanssa ulkonäköpaineista, koska musta tuntuu, että tää koulujen alkuvaihe on kaikista paras tähän. Monella teistä varmaan on jo alkanut koulu, jos ei oo, niin alkaa varmaan ihan kohta. Jos sä edes meet kouluun, itsehän en oo tänäkään vuonna menossa, mulla alkaa nyt toinen välivuosi. Mutta koska siitä on kuitenkin vaan about vuosi, kun mä oon viimeksi ollut koulussa, niin mä kyllä muistan ja pystyn fiilaamaan teitä, että miltä se tuntuu ja kuinka paljon se jännittää mennä syksyllä ekaa kertaa kesäloman jälkeen kouluun. Tällä videolla mä haluan kertoa mun omaa tarinaa liittyen ulkonäköpaineisiin ja samalla ehkä antaa teille jotain vinkkejä ja rohkeutta olla omia itseänne ja rakastamaan itseänne, koska se on kaikista siistein asia ja kaunein ja paras asia, mitä te voitte itsellenne antaa ja tehdä. Tämä video on kaupallinen yhteistyö Sebamed Clearfacein kanssa, ja vaikka mulla ei ole oikeastaan koskaan ollut mitään ongelmia mun ihon kanssa, mulla ei ollut aknea tai mulla ei ollut finnejä, niin uskokaa pois, mulla on ollut ulkonäköpaineita välillä tosi isoja, ja nyt Sebamedin kanssa me halutaan rikkoa niitä. Tän videon loppupuolella, kannattaa katsoa loppuun asti, koska siellä on kiva arvonta tulossa teille. Mä oon oikeastaan aina ollut tosi pienikokoinen, tai ei mitään oikeastaan, mä oon ollut aina tosi pienikokoinen. Se luokan pienin poika, se ei oikeastaan esim. Ala-asteen, se ei ollut mulle mikään ongelma, mutta kun yläaste alkoi, niin voi herrajestas, mä muistan niinku, silloin mua niinku jotenkin kuumotti oma kroppa ja kaikki tosi paljon. Musta tuntui, että silloin 13-14-vuotiaana. Kaikki muut mun ikäiset pojat oli jotenkin tosi lihaksikkaita ja skrodeja ja isoja, mikä sekään ei kyllä oikeasti tälleen jälkeen mietittynä pidä paikkaansa. Mä en tiedä, mä oon jotenkin kulkenut semmonen niinku huppu tässä silmille, että mä jotenkin näin kaikki muut silleen komeempina ja niinku lihaksikkaampina, mitä ne oikeasti oli. Ja se tuotti mulle paineita omasta kehosta. Mä muistan esimerkiksi silloin, kun mä olin menossa yläasteelle, 7-luokalle, niin se kesä oli mulle tosi stressaavaa aikaa, koska mä koko ajan mietin sitä, että apua, että yläasteella alkaa taas noin kouluinnit ja kaikilla muilla on ihan jäätävät sixpackit ja mulla ei oo. Niin siis mä käytin koko sen kesän oikeastaan siihen, että no mä kävin lenkeillä, mä treenasin mun vatsalihaksia. Se mikä tässä tarinassa on surullista on se, että kun mä menin kouluun, niin vaikka mä olin ne aika säälittävät kylläkin, mutta vatsalihakset kuitenkin itselleni siinä sitten treenannut, niin siis ketään ei kiinnostanut se, vaan kaikki kiinnosti kaikki muun muassa. Mulle on tosi paljon huudeltu esimerkiksi aina, että hei, pulkannaro ja neiti. Niin se oli mun silloin niin kuin mun itsetunnolle ja itseluottamukselle tosi kova kolaus, koska itsellä oli jotenkin silleen tosi semmonen fiilis, että no niin, nyt mä oon niinku hyvässä kunnossa ja jotenkin kelpaa varmaan näille kaikille. Ja sit ei oikeastaan saanutkaan mitään muuta kuin skeidaa päälle. Tuli mieleen muuten yksi semmonen tosi konkreettinen hetki, jolloin mä oon ollut ihan jäätävien ulkonäköpaineiden alla. Mä olin tossa joku aikaa sitten ihan sairaan ihastunut semmoseen yhteen ihmiseen. Mä tiedän, että jos mä olisin ollut vaikka lihaksikkaampi tai jotain muuta, niin mä olisin varmaan kelvannut hänelle. Mä oon jotenkin siis tosi onnellinen siitä, että mä en ole lähtenyt muuttamaan itsessäni mitään kenenkään toisen takia. Jos sä haluat itse näyttää jotenkin erilaiselta, laittaa meikit eri tavalla tai jotain muuta, niin sehän on ihan täysin fine, jos se lähtee susta itsestään, mutta älkää antako niinku ulkoisten paineiden ja muiden ihmisten vaikuttaa siihen, koska siitä ei seuraa mitään hyvää. Tää sosiaalinen media on kyllä myös varmaan semmonen, mikä aiheuttaa helposti mulle ja helposti varmaan osalle teistä jonkinlaisia ulkonäköpaineita. Netissä sä pystyt näyttämään itsestäsi vaan sen, mitä sä oikeesti itse haluut. Ja yleensä ihmiset haluaa näyttää ne parhaat puolensa, missä ei tietenkään ole mitään väärää, mutta sitten helposti siitä tulee sellainen oravan pyörä, missä kaikki antaa itsestään vaan parasta ja sitten unohdetaan se, mikä on oikeasti totta. Jos sulla on joku omakohtainen tarina ulkonäköpaineista, niin sä voit halutessasi jakaa sen tuolla kommenteissa. Mä lupaan tsekkailla niitä ja lukea niitä ja kommentoida ja jatkaa keskustelua siellä. Jos teille tulee jotain kysymyksiä, niitä voi lähettää tuonne kommentteihin. Mä toivon, että joku sai tämän videon kautta jotain hyvää itselleen, ehkä apua tai vertaistukea tai jotain. Mutta sen mä haluan vielä sanoa, että rakastakaa nyt Herra Jumala itseänne, koska te elätte täällä vaan yhden kerran. Ja jos te ette elä itteenne varten, niin ketä sitten?
Niin kuin mä sanoin, minä ja Sevamed ollaan järjestetty teille sairaan kiva arvonta. Te voitte käydä osallistua siihen. Kuvausboksista löytyy linkki ja kaikki ohjeet. Ihanaa! Vitsi, jotenkin tuli niinku voimaantunut fiilis tästä videosta. Toivottavasti teillekin tuli. Toivottavasti me nähdään seuraavassa videossa. Paina peukut pystyy, tilaa kanava, ota mun IG ja kaikki muut haltuun. Nähdään me joskus. Moi moi!